Mikä polttaa kaloreita nopeammin kuin hölkkääminen? Mikä on tehokkaampaa kuin pyöräily? Mikä on maailman suosituin kuntoliikuntamuoto? Murtomaa hiihto. Hiihto on oivallinen kuntoilumuoto, mutta sää ei aina salli hiihtämistä. Siihen asiaan on nyt keksitty ratkaisu. XC Glider. XC Glider on kuntolaite, jossa kehon suuret lihakset kehittyvät aivan samaan monipuoliseen tapaan kuin hiihdossa. Eikä räntä tai paukkuva pakkanen hidasta yhtään tahtia eikä vähennä nautintoa. Vain 20 minuuttia joka toinen päivä ja paino putoaa. Laitteissa on erikseen säädöt jaloille ja käsille. Monipuolinen mittarivarustus helpottaa tuloksien seuraamista ja tekee harjoittelusta mielenkiintoisemman. Yhden harjoituskerran aikana häviää jopa 360 kaloria. Laite toimitetaan valmiiksi koottuna. Tilaa nyt XC Glider TV-shopista. Laskuri laskee montako hiihtoaskelta otat. Ajastin näyttää ajan kulumisen. Tempomittari piippaa säännöllisin väliajoin, joten voit tarkkailla hiihtotahtiasi. Kalorimittari laskee keskimääräisen kalorikulutuksen. Scan-toiminto näyttää vuorotellen jokaista mittaria 4 sekunnin ajan. XC Glider on valmistettu USA:ssa ja sillä on vuoden takuu. XC Gliderilla harjoittelu on aina helppoa ja hauskaa. Soita heti TV-shoppiin ja tilaa XC Glider. TV-shop on avoinna 24 tuntia vuorokaudessa. Joka päivä.